Oh my god. Tiedätkö mitä? No. Joo, mulla on rekordaus nyt päällä. Ei todellakaan. Ei kuulu. Hello guys, welcome back to my channel. Today we have the playing Ultimate Portal whatever, right? Kuuliks sä? Hello guys, whatever. Hey. Oh my god. Onpa hauskaa, tää on rekordannut mun... Oh my god. Ja, no. En mitään, oh my god, mitä hyvä FPS tässä on. Ei hitti, mä hukuin. Oikeesti vittu. Siis kun mä hukuin näkkään tän pelin. Veti, onks sä siellä? Bro lähti. Hyvä. Ei. Tätäkin noin. Tätäkin noin. Ei. Oh holy fucking. Oh my god, hitti mä unohdin. No niin, onpa kivää, no niin. Joo, ihan varmana tätä ei ladata YouTubeen. Linkkujet. Tää laulais jotain. Mä naurotan, mä lauloin jotain. Ei mä lauloin jotain, mä sanoin Blinkkujet ja... Telika mentäin veetin päun. Mä hitton kittun vaapulevista. Veetin lataa sellainen kuntoiluohjelma tuon. Mä en sano mikä se on, koska mulla on ne videorekordaus päällä ja YouTubessa ei sitä arvosteta mikä se on. Veti. No niin kaverit, ei. Dun. Oikeesti mä keksin tän hyvän There is nothing we can do. There is nothing we can do. Ei mä melkein tein tän. Oh my god.